Väestövaihto on totisinta totta ja se on tilastollinen tosiasia ja aiheesta pitää pystyä keskustelemaan. Ja tällä videolla mä haluan esittää ne tosiasiat tiiviisti ja koittaa herättää tästä aiheesta keskustelua. Eli Suomeen muuttaa 10 000 ihmisiä joka vuosi ja täällä asuu nyt yli 500 000 ulkomaalaistaustasta. Ja samalla täältä muuttaa 1000 suomalaisia pois joka vuosi. Eli pitkään väestön kasvu on ollut täysin maahanmuuton varassa ja suomalaisten osuus Suomen väestöstä on tippunut ja ulkomaalaistaustaisten osuus Suomen väestöstä on kasvanut. Ja suomalaisten syntyvyys on tippunut tosi rajusti ja syntyneistäkin alkaa olemaan ulkomaalaistaustaisia varmaan aika iso osa. Tilastojen valossa mä veikkaan, että se on ehkä 1/5. Ja maahanmuuttajien määrähän kasvoi viime vuonna 2023 ihan ennennäkemättömän korkeaksi. Se oli yli 60 000 vuodessa. Ja media sanoi tätä väestöt tsunamiksi. Ja se on musta ihan kuvaava termi, koska tämähän on ensimmäinen kerta, kun Suomeen muuttaa enemmän ihmisiä vuodessa kuin mitä täällä syntyy suomalaisia vuodessa. Ja kun ottaa huomioon myös sen, että osa syntyneistä on myös ulkomaalaistaustaisia, niin tällä hetkellä ulkomaalaisten osuus Suomen väestön lisäyksestä on 2/3. Eli suurin osa Suomeen tulevista tai syntyvistä uusista ihmisistä ei ole suomalaisia. Eli ulkomaalaistaustaisten määrä Suomessa on tähän mennessä kasvanut semmoista 5-10% vuosivauhtia. Ja se on paljon nopeampi kuin miltä se kuulostaa, koska se meinaa, että se määrä tuplaantuu aina suunnilleen vuosikymmenessä. Kasvu on ollut tähän mennessä tosi tasaista, se on seurannut tätä trendiä aika hyvin. Jos se jatkuu jatkossa nykyisen kaltaisena, niin ulkomaalaistaustaisten määrä ylittänee 1 000 000 2030-luvulla. Samalla suomalaisten määrä ennustetaan tippuvan noin 0,5 000 000 vuoteen 2040 mennessä. Eli mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että ulkomaalaistaustaisten määrä Suomessa saattaa hyvin ylittää suomalaisten määrän tällä vuosisadalla. Ja ihan mahdollista, että se ylittää suomalaisten määrän minun tai teidän videon katsojien elinaikana. Työikäisissä ja nuorissa ihmisissä muutos tapahtuu vielä nopeammin, koska suomalaisten väkirakenne on kuitenkin niin ikääntyvää. Suurissa kaupungeissa suomalaiset voi jäädä vähemmistöksi ihan lähivuosikymmeninä, niin kuin Lontoossa on jo tapahtunut englantilaisille. Pääkaupunkiseudun koulujen luokat on tietenkin se paikka, missä se näkyy ihan ensimmäisenä ja konkreettisesti se muutos. Ja väestövaihto tarkoittaa tietenkin siis sitä, että suomalainen väestö korvautuu ulkomaalaistaustaisilla. Et kyse ei ole siitä, että olisi pakolaisuutta ja se olisi huono asia, tai siitä, että olisi haittamaahanmuuttoa, vaan se haittamaahanmuutto olisi huono asia, vaan ihan kaikki maahanmuutto tuo tällä hetkellä tänne väestöä niin nopeasti, että ei tapahtua mitään sekoittumista tai sulautumista, vaan karu todellisuus on yksinkertaisesti se, että Suomi ei tule olemaan koskaan enää samanlainen. Koska tämä maan ainutlaatuinen kansanluonne ja turvallisuus ja rauhallisuus ja kaikki kulttuuri ja korkea yhteiskunnan sisäinen luottamus, niin ei se Suomen maaperä mitenkään maagisesti sitä saa aikaan, vaan sen saa aikaansa, että täällä asuu suomalaisia. Kannattaa miettiä myös sitä, että meidän isät ja isoisät on 1000 vuosia kutsuneet tätä maata kodikseen. Tämä on ollut suomalaisten maa 1000 vuosia. Ja nyt sitä ollaan antamassa pois ihan muutamassa sukupolvessa. Ja mediahan on tehnyt pitkään työtä sen eteen, että tätä väestövaihtoa pidetään vaan jonain äärioikeistolaisena salaliittoteoriana. Ja mä oon nyt tässä osoittanut, että kyseessähän ei ole mikään teoria, vaan kyseessä on tilastollinen tosiasia, jota ei käy kiistäminen. Ainakaan jos keskusteluun osallistuu rehellisesti. No viime kesänähän tämä väestönvaihto nousi otsikkoihin eduskuntavaalien jälkeen, kun alettiin kaivelee joidenkin perussuomalaisten ministerien vanhoja kirjoituksia. Ja suuri osa tästä väestönvaihtokeskustelusta oli vain nimittelyä ja luotiin olkiukkoja jostain salaliittoteorioista, joita hakattiin. Mutta mun mielestä sen keskustelun ehdoton tähtihetki oli, kun Ilta-Sanomat julkaisi artikkelin,
jonka otsikko on Tilastot eivät tue väestönvaihtoteoriaa. Ja siinä artikkelin leipätekstissä siis esitetään tilastoja, jotka tukevat väestönvaihtoteoriaa. Tämän artikkelin pitäisi olla jollain viestinnän kurssilla malliesimerkkinä siitä, miten tilastolla voidaan valehdella. Tai jotain jollain psykologian kurssilla malliesimerkkinä gaslightingista. Siinä jutussa Markus Reppo sanoo, että esimerkki hitaasta väestönmuutoksesta on se, kun 20 vuodessa ulkomaalaistaustaisten osuus jossain tietyssä ikäluokassa nousee 3,6% 18%. Mä en tiedä missä maailmankaikkeudessa toi on hidas nopeus. Toihan on parissa vuosikymmenessä moninkertaistuminen ja aivan uskomattoman nopeeta. Ja toinen hyvä ja absurdi kohta tuosta artikkelista oli Turun kaupungin tutkimusjohtaja Timo Aron käyttämä tilasto. 80% Suomen kunnista on alle 5% maahanmuuttajaväestöä. Toihan on aivan merkityksetöntä, jotkut kuntien lukumäärät. Totahan, jos tehtäisiin kuntaliitoksia, niin totahan voisi siirtää mihin suuntaan haluaa. Mä oon vieläkin ihan shokissa, että tällainen juttu kehdattiin edes julkaista. Tällä tasolla on ne väestönvaihdon vasta-argumentit. No niin, eli kyseessähän ei tarvi olla teoria, ja kyseessä ei tarvi myöskään olla mikään salaliitto, koska massamaahanmuuttoahan ajetaan aivan avoimesti Suomessa. Kaikki meidän vallanpitäjät ja vallankäyttäjät kaipaa lisää maahanmuuttoa. Sitä ajetaan poliittisesti niin oikealta kuin vasemmalta. Sitä ajetaan työelämäjärjestöjen kautta. Media kannattaa sitä. Eduskuntavaalien aikaa linjattiin, että vuodessa tarvittaisiin 50 000 maahanmuuttajaa. Ja nyt tosiaan saadaan vuodessa yli 50 000 maahanmuuttajaa. Eli missä kohdassa tässä sitä salaliittoa edes tarvitaan, kun tämä on ihan avoin tavoite? Sitten vielä yksi asia, mitä kuulee paljon, että tämmöinen ajatusmaailma perustuisi vaan vihaan. Ei se perustu vaan vihaan, vaikka kyllä tietenkin tämmöisen tilanteen vakavuuden tajuaminen voi ja saa myös suututtaa. Enkä mä vihaa niitä ihmisiä, jotka tänne tulee. Ne toimii ihan fiksusti ja loogisesti. Kyllä mäkin tulisin Suomeen, jos mulle tarjottaisi tilaisuus jostain kehitysmaasta tulla Suomeen. Se on meidän päättäjien politiikka, joka tätä aiheuttaa, ja se on meidän itsemme mahdollistamaan, että tilanne on kehittynyt näin pahaksi. Ja ei siitä väestönvaihdosta huolehtuminen rakennu vihalle, vaan se rakentuu rakkaudelle sitä kaikkea kohtaan, mitä se väestön vaihto tai väestön muutos uhkaa, eli Suomea ja suomalaisuutta. Ja mä oon sitä mieltä, että sit kun tämän asian on kerran tajunnut, niin silmiä ei saa sille enää suljettua.